Moikka, se olisi Stuppi täällä taas. Tänään minä ja Pekka pelataan taas vähän Fortnitea. Ihanaa, ettei se rasisti Jussi ole tällä kertaa paikalla. Tervehdys. Anteeksi, että hieman viivästyin. Olin laittamassa kanakeittoa. Mitä me pelaamme tänään? Tänään me pelataan katsojan meistä luomaa Fortnite-karttaa. Kuvittele, Pekka, joku on luonut meistä Fortnite-kartan. Sepäs kiehtovaa, mutta miten tämä toimii? Ensin te valitsette aseet, sitten voi mennä keskelle taistelemaan. Kultaisia raketin heittimiä. Näiden täytyy olla jotain niitä uusia NATO-aseita. Voi jehna, Pekan spesiaali, tämän minä otan. Miksei mestaria ole mainittu tässä kartassa mitenkään? Jussi, vika on täysin sinussa itsessäsi. Katsojilla on selvästikin mennyt motivaatio sinun rasistisiin kommenteihisi. Pekka, sinä olet ihan hanurista. Sinä vain aina kiusaat tai sitten itse uhriudut. Muutenkin minä sain sinua enemmän ääniä eduskuntavaaleissa. Jussi, kaikki äänestäjäsi ovat rasisteja. Sana fucking Marine, olet minun idoli, Dua Mini Doll. Minua itse asiassa on jopa kutsutukin mies Sanna Mariniksi. Stup, tuo ei kyllä kuulosta kovin heterolta. Eikö tuollaiset jutut kuulu enemmänkin Pekalle? No niin, tässä se Jussin homofobisuus taas sitten nähtiin. Hehehe, boomerit, ottakaa siitä. Sanna, tiedätkö millaisia traumoja tuollainen haukkuminen voi minuun ja Pekkaan jättää? Jussi, kiitos, että puolustat minua. Totta kai, Pekka. Jos minut valitaan presidentiksi, niin lupaan puolustaa myös Suomea maahanmuuttajilta samalla tavalla. No tuo nyt meni jo kyllä vähän rajan yli. Niin kuin menivät ne maahanmuuttajatkin.